Terve! No niin, viikonloppu on nyt vietetty ja se oli melko sateisissa merkeissä ja puinnit on puitu. Nyt rupesin niittää, laitan tuon Elholaisen tuonne Nostolaisen niittomurskaimen perään ja rupesin niittää pyörtänöitä. Näitä ojanpenkkoja. Nämähän pitää vuosittain niittää, että niihin muuten kasvaa tuommoinen melkoinen puska. Vuodessakin kerkiää tulla. Mäpä nostan tuota etukuormaa ja vähän ylemmäs, niin näettä paremmin. Kuitenkin tuommoista metristä puskaa kerkiää jo kasvaa vuodessa, niin käydään ne aina niittää alas. Ja tässä oliivilia oli ja tähän ajetaan nyt tämän niiton jälkeen, ajetaan liete ja sitten mä kynnän sen jälkeen tämän. Mä yllättävän kuivan tuntoisia nämä pellot, vaikka se on satanut niin melko paljon. Mitähän lie? 60 milliä liekko tullut vettä nyt muutaman päivän aikaa. Oliko se toissa yönä? Tuli joku 25 milliä, niin tämä on paremmin kivennäismaata, niin tämä ei ole sillä pehmentynyt, mitä nuo turven muhakkomaat pehmentyy. Niin jaha, siinä on ojan päällä. Pyörähetään tästä seuraavalle jotokselle. Kyllä se siisti juttu, kun katsoo, kun tuolla on niittämätöntä ja tuolla toisella puolella niitettyä, niin ja se siisti juttu. Tämä näköjään laski tuosta poruskaita vähän aleen. Niin se näyttää, että kyllä se syksy tekee tulua kovastikin nyt, kun puinit on puitu ja näyttää, että yöt rupeaa viilenemään, kun nyt on 16. päivä syyskuuta ja aamulla lähdin töihin, niin mä katson, että onpa auto vetisen näköinen, että yökastetta on ollut rajusti. Tuotettava taas tuota porskalta alas. Yökastetta on ollut rajusti, niin pyyhkäsi siinä autoon mennessä kummankin sivulasi veestä puhtaaksi, että näkee paremmin mennä tuonne tielle liikenteen sekkaan, niin hyppäsin autoon ja pistin sen käyntiin. Ja vinkkarilla ajattelin, että pyyhkäsin tuulilasi kuivaksi veestä. Niin niinhän minä koetin, vaan kas kummaa, eipä se vesi lähtenytkään. Sehän on vetänyt sen jää. Ei auttanut kuin jäärapaa katella. Ja mennään rappaamaan jäästä pois puhtaaksi lasiin. Mä lasken tuossa on sähkölinja tuossa eessä, niin en vihti oikein tuohon paalipihin nokkaan niitä ottaa noita johtoja siinä, niin sillä laskin vähän alemmas kuormaa ja joo, niin yöpakkanen oli, se yllätti kyllä, että ilman kun se tuntuikin vähän viliposelle ilma eilen illalla ja kyllähän se kun se pakkaselle nakkas. En kyllä mittaria kattonut, mutta kyllä siinä jotakin on, kun jäätyy koska lasi. Tässä ajetaan nyt vähän allalla. Kyntövavussa tuolla.
mihin mä oon lopettanut viime syksynä kynnen. Ja mä vuorotellen ruuhkaa aina, niinhän se tekee muutkin, että vähän nostettava taas tuolta pikkasen ylemmästä tää niittokonetta, kun mennään kyntövakua pitki. Eli kone on tuonne oikealle enempi kallella, niin että se ei jää kantaa tuonne vastapenkkään tuon nostolaatekoneen. Kohotettiin pikkasen ylöspäin. Niin mihinkäs me jäikään, niin sitä pakkasesta, että sievää viikkua luvannut tälle viikolle, mutta kyllä ne jähtyvät kelit tulee ja ei ainakaan tälle viikolle luvannut enää yöpakkasia, vaan saa nähdä sitten. Pitääkö se paikkansa nuo säätievot, että pitää kuitenkin nyt yrittää ehättää sillä, että ikään niinku ettei käy niinku viime syksynä, että oli ensin liian märkää kynnöllä ja sitten kun se vähän pakastui, niin ei mennyt kuin päivä 2, niin se jytkäsi semmoiset pakkaset, että ei pystynyt enää kyntää. Niin ja jäi keväälle suuri osa kynnöistä, niin koettaa nyt syksy hyvissä ajoin olla liikkeellä, että täpä taas ylöspäin vähän. Ettei tuu yllätystä, että maakerkiä jäätyä, niin aloittaa hyvissä ajoin. Onhan tuo lehti vielä puissa. Ei oo kunnolla ruskaakaan tullut, että syksyähän tämä vielä, kun syyskuun puoliväliin. Eihän tässä sillä vielä hätää. Takattua vielä joku päivä tässä, kun lupas poutakelejä, niin sitten kotipalaselta, niin tekeekö sitten jonkun verran joutuu aina tuo koneen traktorin pyssä, että kun kuuaa, kun mulla on toisessa kädessä kamera, niin ei riitä kädet. Niin elukat näyttää, että syö niin paljon noita rehupalleroita, että pitää ainakin yhdeltä telitä vielä nyssykö ja joku paali talven varalle, niin ei loppus keske. Tää viljojahan nyt tuli ihan mukavasti, että nyt pienennetään vähän ensi kesälle vilja alla. Mahdollisesti. Sen kanssa pärjää. Joo. Tuntuu, että tämä on yllättävän kovat nämä pellot. Tännehän pitää varmaan tänään ruveta ajamaan vielä lietettä. Kyntää sitten perästä melkein. Pahan valmiiksi oottamassa ensi kevättä. Tuossa vielä suunnitella, pitääkö siinä tehdä ojitushommaa. Ainakin paikotellen pitää noita rumpuputkia pikkusen leventää, kun tahtoiko tuo karhottimen ja perhosniittokoneen kanssa ajelee, niin se saa se vähintään se tuossa taas ylös nostolaitetta. Vähintään saisi 9 metrinen olla se rumpu, että ei tarvitsisi noita nostella kokonaan niitä. Joo. Sitten se on voinut lähemmäs pylvästä. Aija! Ottaa tuohon puluvään juureen lepikkua. Tuolla varuatte ajat tuohon pylvään, ettei käy kipiästi terve. Kähän se biisi. Joo, niin levettää tätä rumpuputkia vähän. Putkia lisää ja rumpua leventää.
Ja tässäpä ei enää olekaan, kun tuo yksi välioja tuonne maantien suuntaan ja nämä muut onkin sitten. Hetkinen, tuollahan on tuotahan meinaspähän jää ison nokan varia, hei. Tuolla tuo poikkioja. Aikoinaan kun ostettiin nämä pellot, niin nämäkin pellot oli justi toisinpäin. Tässä oli lyhyviä, kohtuulyhyviä sarkoja, niin vedettiin ojat tukkoon ja muutettiin ojan suuntaan, että nyt saadaan pitkää vetua vettä. Niin tässä sitten jäi tämä päätyoja jäi tähän, mihin laskee nuo sarkaojan pää. Vieläkö sitä saa laskia alemmas? No nyt. Siinä on pottumaa. Ei ollut perunaa kuin sen verran mitä tuosta kuokalla nostaa. Siinä on vielä jäljelläkin sitä. Joo, tämä oja meinas unohtua. Onneksi muistet. Saan tämän valmiiksi, niin siirryn seuraavalle lohkoon. Tuosta kulmavaihteesta. Ja näkyykö se? Tuo ei se näe, tuolla toinen ja tuolla toinen, niin kato öljyt. Yksi mulla tuo ulmanen kulmavaihe kärähti, kun en ollut huolehtinut öljyistä, niin kävi niin sanotusti kuivana. Niin se meni sököksi, niin oppinut nyt vahingosta viisastunneena, että tuolla on muuten puheinen pylvä ympärillä pajukka, tuo pitää käydä raivorilla vetää. Vahingosta viisastunneena niin kattanut aina nuo kulmavaihteet, kun siellä saattaa kun alaspäin akselin läpivienti, niin steva vaikka pikkusen tihkunut, niin varkaa öljyt vähentynyt. Niin sitä on ylläri, kun sitä rupeaa savu nouseen. Tullut tarkempana oltua nyt niitten kanssa. Jaha. Tästä on tämä viimeinen veto. Ja tästä on tuolla alakuusa ja katsotaan tuo korkeus tuolle niittokoneelle sillä, että se keviästi hipsis. Tuossa ettei nyt kynnät tuolla syvässä, kunhan nyt vähän lyhentää noita kaskuja, että maan pintaa vähän hipsii. Tänne vähän liian syvään. Joo, kyllä näyttää, että tänne pystyy liettiä ajamaan. Niin tapa ruveta kelekkoa sitä tässä lähipäivinä ja kyntää sitten perästä. Niin on paha huoletona sitten. En usko, että kerkiä kun syyskuun puolella on, niin löyvän maata jää. Ja kohtahan se alkaa se hirven pyyntikin. Niin saapahan nämä hommat tiestä pois, niin ja paremmin passiin. Talvella taas sitten mettähommia, kunhan maat jäätyy. Se ponsse ottaa valmiina, pitää joku kauan vaikka kokeilla, että lähtee käy. No niin. Oho, löytyyhän sieltä tuolta näköjään yksi rapakko tuosta keskeltä. Siinä on ollut vanha sarkaojan paikka. Niin
No muuten tuntuu kyllä yllättävän kovaa. Ja maantien varressapa ei näitä paljon olla olevan mitä niittää. Joo. Kyllä tänne pystyy liekkiä ajamaan ihan sen verran kovan näköistä. Mutta eipä siinä, niin minäpä siirryn seuraavalle lohkolle. Se on moro.